ja näin soi. Oskari Hämäläinen siis tuomitsee tämän ottelun avustavina. Jonas Turunen ja tuossa aikamoinen aivopieru ja siitä sitten rankkari ja maali seurauksena HJK:lle. Ojala yrittää jatkaa eteenpäin, mutta siinä Siira vastassa Soisalo. Hyvät liikkeet pallon kanssa. Sitten lähtee laukaus. Siira laukoo terävästi. Hyvä torjunta myös Pennaselta. Ja sitten se jälleen alakerran kautta Kemi kierrättää palloa Pitsinuun puolelle. Aionsa jättää siellä, kuitenkaan ei ole Kilikainen aivan niin lähellä. Näin sitten jälleen aukeaa laidasta tilaa. Tendengillä on sitä todella paljon edessään. Näin tulee edelleen mies ja laittaa hyvän pallon. Ja ai, se on mennä sitten Savitsin jalasta omaan maaliin. Tendeng toimittaa ja ei se paljoa mene. Hyvin kuitenkin reagoi. Jälleen Ilves nappaa pallon. Kilikan sen menettää sitten Pellolle jälleen pystyyn. Pitsidu ahdistaa Pellaa. Alaspäin Soisalo. Soisalo lähtee jälleen haastamaan, käyttää Siiralla. Laidassa Ynynen matala pallo. Se tulee Tendengille ja hirveä pommihan sieltä lähteekin. Mutta suoraan päin. Laadussa on hieman parantamisen varaa. Tässä vielä tämä Ilveksen hyvä paikka. Ynysen pallo ja se tulee kyllä hyvin tähän volleihin osuu myös Emil Poltendeng. Villander avaa käsistään. Kyllä. Hämäläinen ihan oikein tuomitsee tämän tilanteen. Siinä roikuttiin Pitsinduussa sen verran vahvasti ennen tuota tilannetta. Ja sitten ikävästi tuossa aivan juoksuradan metallin lähellä ottaa ahoton kontakti vielä Eiselle. No, totta kai tilanteet pitää pelata loppuun asti aivan oikein, mutta lähinnä tuo juoksurata tuossa todella vaarallisen näköisesti tulee vastaan. Turpeniemi joutuu ahtaalle. Ja sitten Turpeniemi, hetkinen. Ja sitten kuohahtaa hieman tunteen. Turpeniemi kolauttaa siinä kyllä Pelloa Koiville. Ja sitten kyllä myös Siira tulistuu Turpeniemelle. Tuleeko polveen tuo isku? Ja mitä? Suora punainen. Suora punainen Janne Turpeniemelle. Kyllä se näin on. Tässä vielä tuo. Tässä tulee tuo. No eihän siinä kyllä Turpeniemi. Ja kohta soi Oskari Hämäläisen pilli. Luultavasti heti tämän maalipotkun. No joo, eipä vielä kuitenkaan. Lyhyellä lähtee Ilves liikkeelle. Viimeistä minuuttia varmasti mennään. Avauspuolikkaalta jo. Ei vaihtoja kummaltakaan joukkueelta. Ja ainakin avauspuolien jälkeen tuo Nieminen. Ala Myllymäki haastaa hyvin Ojalaan, saa hyvän keskityksenkin aikaiseksi. Sitten tiputetaan pallo aivan suotta ja siitä pääsee Mello kokeilemaan kääntölaukausta. Ei saa kuitenkaan tarpeeksi tähän voimaan. Se oli kyllä aika riskaapeli pudotus. Tuossa vaiheessa siitä pääsee Tenden kokeilemaan. Kemi kulmasta 20 Reuben Ajarna. Ajarna antamaan tätä kulmapotkua. Matalana tulee. Hyvä jatko ja edelleen pallo elää. Mutta ei mene sisään.
Jan Eisselle on tulossa vaihtoon ja Cornelius Stewart uutena miehenä kohta peliin mukaan. Näin tulee seuraava ja tuleekin hyvin ja ylärima. Ylärima pelastaa Kemin. Siinä oli Matronella paikka. Kentältä poistuu 5 Christian Eisselle ja kentälle 11 Cornelius Stewart, kyytitalo routaa. Tässä nähdään tämä. Hyvin pelataan Ala Myllymäelle, joka laukoo. Mutta Pennanen peittää etukulman. Myllymäki tiputtaa siinä Tendengille. Tendengi jatko ei kuitenkaan onnistu. Sitten on Ions irti. Ions! Yksin läpi! Billy Ions, mitä tekee? Ei tee mitään! Kyllä nyt pelastaa Aho Ilveksen. Ne tuli Seinäjoella rankkarista. Stuart antamaan kulmapotkua. Ja se tulee hyvin! Se tulee todella hyvin! Veteli, vai anteeksi, oliko Aios, joka pääsi puskemaan? Kyllä se Aios taisi olla. Sehän ei tietenkään mikään yllätys ole, että tämä mies siellä missä sattuu ja tapahtuu. Lahtinen pallon perään. Pelastaa tämän tilanteen heitoksi. On. Ei ole Aios paitsiossa. Aios tulee ja tekeekö? Tekee! Sissa, mutta sitten tulee William Quinwell, Billy Ions. Ja tekee maalin. Ai että mitä. Mitä draamaa täällä nähdään. Ionsilla oli aiemminkin läpiajo. Silloin Ilve selvisi. Ja onhan tämä nyt aivan uskomatonta. Etukulmasta pallo Hilanderin ohi ja kyllähän tuo tilanne. Ja kyllähän tuo tilanne hieman paitsiolta haiskahti, mutta sitä kuvakulmaa meillä nyt ei käytössä ole, että sitä voitaisiin varmistaa yli. Rone. Hynne saa keskityksen aikaiseksi ja sitten Ilves vaatii rankkaria. Sitä ei tule. Aspegren keskittää. Se tulee hyvin, mutta ei yllä Nieminen. Ja näin! Kemi voittaa!